Ekman Björkman. Tämä taidemaalarina oleminen on ehkä myös sitä, missä vaikeuksien kautta niin on tullut tämmöinen tunne, että tehdä kuvaa, saada vapaasti olla se, kuka on ja tuoda asioita esiin kuvan kautta. Mä tuon huonoja asioita, mä tuon hyviä asioita, mä tuon rakkaita asioita. Kaikki, mitä elämä on. Nimittäin taidehan kuuluu kaikille. Kuuluu vanhuksille, kuuluu lapsille. Se on kuin meille ruoka. Taide antaa vahvuutta. Taide antaa. Mä oon kouluttanut paljon ihmisiä. Mä oon perustanut lastenkuvataidekoulut Suomeen. Mä olen myöskin sitä kautta saanut yhteyden Siniin. Ja me oltiin samassa työhuoneessa täällä kolmannessa kerroksessa ja meillä tuli Sinin kanssa sitten keskustelua, että hei, mä sanoin, niin sä näet. Joo, niin sinäkin, sanoo Sini mulle sitten. Ja sen jälkeen me ollaan aina oltu niinku pitkiä hienoja keskusteluja, miten Sini on älykäs. Ja hänen kanssaan on ihana keskustella ihan mistä vaan. Ja Sinin taide on kiinnostanut myöskin sikäli, että hän teki aika paljon kollaaseja yhteen aikaan. Ja se kollaasien tekeminen oli mulle niin kuin aika outo tapa toteuttaa taidetta. Mutta minusta se oli hienoa. Se oli erilaista, mitä minä tein. Ja mä pidin kovasti niistä Sinin sen aikaisista töistä. Taiteilija Sini Kunnas viettää tänä vuonna 20-vuotisjuhlavuottaan kuvataiteilijana. Hän on tehnyt pitkän matkan ja tullut tunnetuksi sekä Suomessa että Suomen rajojen ulkopuolella kuvataiteessa. Tänään ja tässä keskustelemme hänen kanssaan hänen pitkästä urastaan ja niistä asioista, jotka tähän on hänen uransa on vaikuttanut. Tervetuloa Sini Kunnas. Kiitos Timo, on ihanaa kun sä haastattelet tänään. Mulla on tosi tärkeää, että mun ystävä tekee tämän dokumentin. Ja mä ajattelin, että tää on nyt ensimmäinen kerta, kun kamera edessä todella spontaanisti sanon, mitä siellä sydämessä on. Ja tuossa just taisinkin sulle mainita, että eilistä ei takaisin saa, eli meillä on vaan tää hetki ja mahdollinen huominen. Niin siellä eilisessä on paljon myös asioita, mitä en halua tähän päivään enää takaisin. Mutta se on ollut mielenkiintoinen 20 vuotta nyt, mitä tässä on ollut, että välillä on itketty, välillä on naurettu, sitten on lennetty maailmalle. Mutta on aina kuunneltu sitä visiota sillä tavalla, että mä en ole kuunnellut, mitä muut käskee tai komentaa tai vaatii tai painostaa, vaan pysähtynyt yksinäisyys kuuntelemaan, mikä on oma suunta. Ja siitä mä oon tosi kiitollinen, että mä oon näin tehnyt. Urasihan on alkanut täällä Helsingissä ja kävimme tutustumassa tässä taannoin tällaiseen taidepajaan. Voitko kertoa hieman tästä kuvataiteilijan uran alusta? Joo, se oli aika mielenkiintoinen. Vissiin ensimmäiset teosten esittämiset jollain tavalla oli vuonna 1995. Mä olin ollut radiotoimittajana aikaisemmin ja mun äiti on taiteilija. Hän oli käynyt Ateneumin tekstiilitaiteilijan linjan 60-luvun alussa ja mä kasvoin semmoisessa kodissa, missä kulttuuri ja taide ja semmoinen tunteiden painotus ja kansainvälisyys ja tämmöinen aika kulttuurimainen tapa ajatella maailmaa ja myös omaa elämää oli läsnä arjessa. Ja mä en hirveästi arvostanut sitä ennen kuin mä sit sain vähän enemmän ikää. Eli nuorempana mulla aina sanottiin, että kun sä piirrät niin hyvin ja sä maalaat ja sä oot tosi lahjakas. Ja mä olin yleensä hirveän nopea niissä tilanteissa. Että mä koen, että siellä aika paljon myös intuitiot oli isossa roolissa jo aika pienestä. Ja semmoinen keksiminen, niin kuin visuaalinen keksiminen, että kun sulla on välineitä, materiaalia ja minkä sä näet, niin sä alat siitä niin kuin tavallaan funktionaalisen liikkumisen ja hahmottamisen ja soveltamisen kautta elää siinä hetkessä jollain tavalla luovuutta, joka on painottunut visuaalisuuteen. Mm-hmm. Että ei niinkään pelkästään maalaaminen, piirtäminen tai kangas, vaan mulle niin kuin visuaalinen läsnäolo
taiteilijana on se mun juttu ja se sit saa erilaisia muotoja, millä tavalla se asettuu jo ihan pienestä saakka. Vuotta, kun siinä ensimmäistä kertaa kävi ovesta siis äitinsä kanssa. Muutama kanssa, ja sulla oli se, niitä piirustuksia, siellä oli tosi hyvin, se lahjakas piirtejähän sä olit silloin. Ja silloin me sanottiin, että ei se mikään mahdottomuus ole, jos sä jatkat piirtämistä. Ja, että kyllä se näyttely järjestyi 2 vuoden siis kuluessa. Ja siitä se lähti. Sehän oli hieno se ensimmäinen näyttely, se debyyttinäyttely. Ja siitä se sitten ura on jatkunut ylöspäin. Tämä artigraafika on ihan mielettömän kiva paikka. Tämä on semmoinen, merkitsee mulla niin kuin kannustamisen kotia. Eli tämä on Helsingissä Museokadulla oleva tämmöinen tosi iso vanha kehystämä, jossa paljon restauroidaan myöskin hyvinkin nimekkäitä teoksia. Erittäin maineikas ja osaava taideasiantuntija, jossa mulla oli suuri kunnia pitää debyyttini 1998. Eli tämä paikka, jos joku on mulle semmoinen kivijalka ja turvallisuuden keskus, on ollut kaikki nämä 20 vuotta. Siinä on tämmöinen aika värikäs tämä ensialku, mutta sitten vähän alle 30-vuotiaana ryhdyin vakavasti mietti kuvataiteilijan polkua ihan niin kuin elämän keskeisenä osana. Ja vaihdoin sitten harrastukseni, ammatikseni ja kävin kyllä kaikenlaisia avoimen yliopiston kouluja ja muuta, mutta varsinaiseen taidekouluun mä menin vasta vähän alle 40, hetkinen, joo, vähän alle 40-vuotiaana. Et siinä meni kyllä melkein 15 vuotta sitten sitä niin kuin taidetekemistä ennen kuin mä menin venäläisten oppiin, joka oli klassista maalausta, jota Suomessa ei saanut. Niin mä en myöskään, mä kävin monessa taidekoulussa kysymässä oppilaalta, että ootteko te onnellisia täällä, niin kuin palveleeko tämä teidän aitoa identiteettiä taiteilijana. Mä en saanut yhtään myöntävää vastausta, kun mä kävin siellä. Aivan. Että Suomessa on tosi paljon lahjakkaita taiteilijoita, mielettömän luovia ihmisiä. Me ollaan hyvin monilahjakas kansa. Meillä on urheilijoita, meillä on keksijöitä, meillä on taiteilijoita niin kuin kuvan puolella. Meillä on säveltäjiä, kirjailijoita. Meillä on semmoista luovaa voimaa, johon yhdistyy meidän kansa on semmoinen niin kuin sisällä oleva selviytyminen ja keksiminen. Meillä on se veressä. Ja mä näen taiteilijoita ihan siis arjessa. Mä kävelen mistä tahansa kadulla, niin, jotka ei edes tiedä sitä itse, niin pelkästään intuitiivisesti, että se voima on heissä, joka on luova voima. Taide tulee, se tulee täältä sisältä. Samoin kuin tietäminen, näkeminen, kaikki tapahtuu niin kuin ihmisen täällä niin sanotussa sydämessä, sanotaan näin. Sekin on kumma sana, se sydän. Sydän, että sanotaan niin, että sydämestä, taide tulee sydämestä. Taide tulee, kaikki mikä on kaunista, tulee sydämestä. Ja tästä tullaankin mielenkiintoiseen kysymykseen, että kun kerrot, että sinä tavallaan näet kadunkulkijassa tämän heidän sisällä olevan luovan voiman, niin millä tavalla sä kuvailisit, että miten tämä näkeminen tapahtuu? Mitä siinä tapahtuu tilanteessa? Ennen kaikkea mä koen, että kun sun sydänyhteys ja sun identiteetti ja tää tämmönen niin kuin läsnäolon asettuminen voimistuu, niin se on tila, missä voi myös avautua niin kuin enemmän, jos ei ole jo auki näiden erityisherkkyyksien kanssa, mitkä on periytyviä. Meillä on myös suvussa niitä. Mulla se on aika semmoinen mahdottunut versio, että mä niin kuin sovellan sen käytännön elämään. Ja mä näen, kun mä kuljen luovuutta, mutta mä näen myös muita asioita. Ja luovuuden voima ihmisissä on mun mielestä kytköksissä elämän voimaan. Se on semmoinen, se on palo kattoo elämän niin kuin luonnetta päin. Se on semmoinen, sä et pelkää elämää, mutta sä et myöskään tahdo niin kuin itse tuhoisesti elää elämääsi, vaikka välillä semmoisia aikoja voi tulla. Täällä on tosiaan, nämä zeppelinit on näköjään nostanut tämän talon hirveällä vauhdilla tästä Aleksei Svetlovin teoksessa tänne ylös. Ja mä just vasta huomasin, että siellä on näitä. Ja mä oon 190 senttinä, niin näkee tästä teoksesta, että se on aika iso kokoinen. Ja mun mielestä tämä olisi ihan mielettömän hauska niin kuin lasten huoneeseen. Ja
Mä itse koen, että lapset on taidekokijoina ja taiteen tekijöinä ja taiteen sisällä olevina tahoina mielettömän osaavia. Eli lapsi ei ole mitenkään niin kuin erillinen aikuisista taidekokijana, vaan lapset on taiteen asiantuntijoita. Ne on valmiita, niille ei ole ehtinyt vielä mennä tukkoon niin kuin ne herkkyydet ja intuitiot ja kanavat ja muut, vaan ne on vielä todella auki taiteelle. Ja yleensä jos pyytää 5-vuotiaan näyttelystä valitsee parhaimman teoksen, niin silloin kannattaa kuunnella korvat tarkkana. Ne yleensä heti näkee, missä on se taiteen voima. Taiteessa musta olisi tärkeää, että olisi tämmöisiä opastajia, jotka kertoo, että okei, että sulla on nyt tämä niinku taipumus, niin missä on paikka, mistä sä voisit aloittaa, kuka on ihminen, kenen luo voi mennä. Että ei välttämättä taidekoulu, jota mä totta kai arvostan, kun se on hyvä, vaan niin kuin oikea taho. Ja se oikea taho voi olla taidekoulu tai se voi olla ihminen. Ja mulle luojan kiitos, mulla on ollut hirveästi onnea, mulla on ollut valtava määrä rakastavia ihmisiä, jotka rakasti mua usein paljon enemmän kuin itse itseäni. Ja edelleen näin on. Jos ajatellaan tätä taidetta ja niitä erilaisia vaikutteita, mitä tähän taiteeseen on tullut tässä vuosien varrella, kerrot käyneesi venäläisen taidekoulun. Joo. Kerrotko hieman tarkemmin tästä? Joo. Se on Suomessa Kotkassa on tämmöinen Reppin instituutti, joka nykyisin toimii eri paikassa kuin silloin, kun mä olin siellä. Se oli tämmöinen Kymilinnan varuskunta-alue, jossa oli vielä avovankeja tekemässä pihatöitä siinä edessä. Me oltiin muurien takana siellä. Se oli aika eksoottiset olosuhteet ja meitä oli noin 15 oppilasta. Ja se opetus on aika totaalista, että siellä on niin kuin ohjelma on tiukka ja sitten intensiteetti opetuksessa on niin kuin kellokaulassa mennään. Mutta siinä sä opit. Ja mä tykkään venäläisten Pietarin taideakatemian eli nykyisin Reppin instituutin opettajien asenteesta poistaa susta egoa, mutta ne tuo esille itsearvostusta. Ja heidän kauttaan mä elämäni ensimmäisen kerran opin olemaan tyytyväinen siihen itse maalaamiseen. Jos jatketaan aiheesta tämä sinun oma kuvataide ja tavallaan se oman ilmaisumuodon löytäminen siinä kuvataiteessa, mikä on sinut vienyt tavallaan oman ilmaisun äärelle? Mitkä on? Se on alkanut ensin riittämättömyyden tunteesta. Eli mun äitini halusi, niin kun, hän on erittäin lahjakas taiteellisesti. Hän on todella upea niin kun näkemään taiteen laadun eri asioista, hyvin se monipuolinen. Hänellä oli jonkunlaista arkuutta ja pelkoa niin kun antautua tavallaan isommin sille tielle. Ja tietysti kun oli 3 pientä lasta, niin se oli myös aika vaikeeta. Eli sun piti valita. Ja mä oon tavallaan sitten aloitin siitä, että mä täytin äitini unelmia. Eli mä olin tavallaan tämän asian toteuttaja, mikä jäi toteutumatta niin kuin alitajuisesti. Ja osittain toin hänellekin sit niitä taidemaailman tarinoita niin kuin tuodakseni iloa ja inspiraatiota. Maalaaminen on vähän kuin se aurinko siellä sen avaruuden keskellä, että se on se, joka valaisee sen koko muun toiminnan. Ja tämä on mun taiteilija-identiteetti on tämän näköinen, että mä oon visuaalinen ameba, joka välillä mä oon paikalla vaan ja saatan liikuntaankin heijastaa sen. Että se maalaaminen on osa sitä kaikkea. Luominen tavalla tai toisella on oman elämänsä osana. Sä voit olla tehdä ihan eri ammattia työksesi, joka on sun leipä, josta sä saat sen rahan ja elää täyttä taiteilijan elämää. Ja semmoinen siellä on myös se näkemys ja oivallus ja jatkuva niin kuin vuorovaikutus, miten asiat on, niin kuin, se on semmoista luovuuden vaihdantaa, että sä saat joltain ja sit sä annat jollekin. Mä teen sitä samaa, että se on semmoinen flow-tila, missä me ollaan osa meidän aikaa ja yhteisöä. Ja vaikka mä tässä on tämmöinen, että mä niinku istun suht rauhallisena ja selitän tätä kaikkea, niin mä oon kuitenkin taiteilijana vahvasti tunteitani kuunteleva ja mä oon välillä masentuneessa tilassa, välillä yksinäinen, välillä itkevä, välillä naurava.
välillä mieletöntä elämänvoimaa kokeva, välillä laulava, joka on myös yksi mun harrastus. Ja mulla on ne kaikki puolet. Mm-hmm. Ja mä annan jokaisen niistä olla ja elää. Ja mm-hmm. se on, sen takia mä oon taiteilija, koska mä oon aina yhteydessä siihen jatkuvaan muuntuvaisuuteen, joka on mun hengen koko laajuus. Mm-hmm. Ja mä kuuntelen, mitä se tekee ja mitä se tarvii. Mm-hmm. Kyllä. Tässä haastattelun alkupuolella mainitsit näistä tavallaan taiteilijoiden ansaista ja karikoista, mitä tuolla viihteen ja taiteen maailmassa tulee niin kuin alkoholin muodossa ja taas erilaisten ahdisteluun ja muun. Haluatko avata tämän puolen niin kuin vaikutusta niin kuin taiteilijassa ja miten sinä esimerkiksi henkilökohtaisesti koit tämän puolen ja miten tämä irrottautuminen tästä ajatuksesta pääsi? Mulla on semmoinen hauska esine mukana, joo, joka on tämä on omalla tavallaan hirveän lapsellinen. No. Mutta tämä on ollut, tämä on yhtä aikaa surullinen, mutta tämä on yhtä aikaa ollut pelastava. Sen takia se on tämmöisessä kauniissa paketissa. Mä en tiedä, miten hyvin se näkyy. Mä vaan sen vaikka on pöydälle. Mutta se, se nimi on mulle Surujen kirja. Ja tämä on paikka, mihin mä oon laittanut. Siellä on esimerkiksi joka ikinen kielteinen taiderahoituspäätös, niin kuin näkyy, se on aika iso nivaska. Ja sitten siellä on lääkärin todistuksia niin kuin sydänsairauksista. Siellä on tämän tyyppistä materiaalia. Ja siellä on myös kuva entisestä puolisostani. Ja tämä kirja toimii tämmöisenä niin kuin välineenä laittaa pahimmat surujen asiat paikkaan, jossa ne toivottavasti tekee musta viisaamman. Ja sitten kun on tässä kirjassa, niin ne toivottavasti ei ole raskaana mun sydämessä. Tämä on tämmöinen yhdenlainen niin kuin aika tehokaskin itsesugestioväline, tämmöinen terapiakeskus sillä tavalla. Ja sitten kun musta aika jättää, niin mä haluan, että tämä on myös sitten osa mun elämän tarinaani, että se ei ollut helppo tie. Mutta kun on tuossa yksissä kansissa, niin se ei ole sitten hajallaan pitkiä poikin. Ja tämä on mun tapa myös suojella läheisiäni ja ystäviäni tulevaisuudessa, että niitä ei enää käsitellä sillä tavalla veivikeskusteluissa, kuin mitä on esimerkiksi 20 vuotta sitten tehty, vaan ne on niinku dokumentoitu ja ne on siinä ja that's it. Tässäkin on hauska, toi suurkirkon kupoli on siellä. Sitä on ihania. Että just, että vaikka tämä on toisen taiteilijan töitä, niin musta se on hyvä nostaa, kun se on ollut aina mulla siis taiteilijana, että mä haluan niinku osoittaa lämpöä ja rakkautta ja arvostusta myös muille. Että ei ole vaan, että aina itse on niinku ykkösenä, vaan mä saan siitä onnellisuutta. Sitten on liimattu jotain venäläisiä lehtiä. Tämä on niin kuin kollaasi samalla. Tämä. Tosi ihania juttuja. Tuolla on Talmeri ylhäällä. Tosi kivoja. Rastusta vielä. Jos ajatellaan tavallaan tätä taidetta ja minkälaista rakkauden ilmentämisen muotoa se sinulle edustaa, niin miten käsittelisit taidetta rakkauden kautta? Ihana kysymys. Se on kaikki. Se on ihan kaikki. Se on paikka, minne voi mennä, kun on mistä tahansa mielentilassa. Se on paikka, jonne voi mennä mikä tahansa elämänvaihe. Se on aina siellä, se on aina voima ja se on aina inspiraatio, se on aina näyttäjä. Se on täysin kulumaton osoite, jonne sä voit mennä, kun sä valitset, mutta olla menemättä, jos ei halua. Mutta se kulkee aina mukana
Ja se on täysin kytköksissä mulla elämänvoiman tunteeseen, että mulla inspiraatio on sama kuin elämä. Kyllä. Aina kun mä hengitän aamusta iltaan, niin se on aina matkassa. Mm-hmm. Et siellä ei oikeastaan puutu mitään muuta kuin tavallaan tunne siitä, että on täysin vapaa toimimaan. Mm-hmm. Ja mä huomaan, että joka päivä mulla on semmoinen niukkuuden tunne sen kanssa. Mulla on niinku tunne, että tulispa vihdoin jo. Tulispa niinku, että siinä on niin valtava työmäärä ollut, että ei vaan kuvataiteen puolella hyvin aktiivista toimintaa, vaan myöskin niinku muiden projektien ja ihmisten kohtaamista. Et se on aivan valtava työmäärä, mitä mä oon tehnyt, niin mä huomaan, että mä ajattelen, että vihdoinkin kun tulisi se vapaus. Jos ajatellaan niitä kaikkia inspiraation hetkiä, mitä taide on sinun elämäsi tuonut, niin voisitko jotenkin kuvailla, että mitkä on niistä suurimmista inspiraation hetkistä, jota taide on tarjonnut? Onko se näiden oppilaiden kautta vai onko se jotain omaa kasvamista uuteen sisäiseen mittaan? Tai mistä on? Miten määrittelisit? Joo, mun tapa opettaa on semmoinen aika jännä, että mulla käy yksi semmoinen tyttö, joka käy maalaamassa yksityistunnilla, mutta sitten mä opetan tavallaan sillä tavalla, mä opetan sen, mikä halutaan oppia. Mm-hmm. Eli mä menen yleisöpuhujaksi, joka on joko mun yhteistyökumppanini maksama tai sitten tilattu. Ja mä siellä kerron niitä ajatuksia ja sitä niin kun taiteilijan maailmaa, minkä mä oon nähnyt ja kokenut. Ja sitten siellä on myös yleistietoa, on tätä perustietoa just väriopista ja väriympyrästä ja koko se skaala. Mutta sitten myös sitä, niin sitä semmoista itsensä äärelle löytymisen tavallaan polkua. Ja sitten ne kaikki ottaa sen, mitä haluaa, että mä oon paikalla opettamassa, jos halutaan ottaa vastaan. Et siinä mielessä mä en oikeastaan ehkä ole varsinainen opettajakaan, vaan mä oon jotenkin semmoinen kanssakulkija, joka kerron sen oman viestini, josta voi napata, mitä mullekin on tehty samaa paljon, että mä oon kuunnellut itseäni osaavampia, viisaampia ja vanhempia tai muuten vaan niin kuin erilaisia. Ja sitten ottanut sieltä ja suoltanut sen, mikä palvelee sitä mun aukeamista lisää. Niin mä toivon tekeväni samaa roolia myöskin toisille. Tässä herää tämmöinen mieleyhtymä siihen, kun sinun opettaja taidekoulussa, niin oli toki opettaja, mutta sinä hetkenä, kun sinulta se pinna katkesi, niin hänestä tuli kanssakulkija vierellä vertainen. Onko tavallaan niin kuin kysymys tällaista samankaltaisesta kanssakulkemisesta niin kuin vertaistukena taiteilijalle tai taiteilevalle ihmiselle? Kyllä, tosi hyvin nähty. Että se just, että taideopetushan on, se on myös sitä tekniikkaa, se on myös taidehistoriaa. Sulla pitää olla perusasiat tiedossa, että sä tiedät yleensä, mitä alkaa valita sieltä. Se on hirveän tärkeää. Joo. Piirustuksen taito, maalauksen taidot ja moni muu. Mutta sitten, voiko joku opettaa, minkälainen sielu meillä on? Se on mahdoton, eikö niin? Silloin sitä pitää tukea sen aukeamista tai tahtoa avata sitä niin pitkälle kuin haluaa. Eli tukea just ihmisen omaa tarvetta sen kanssa, eikä opettaa, mitä hänen taiteilijana pitäisi olla, vaan kysyä, että kuka sä koet olevasi, mikä on suunta, minne sä haluat mennä. Ja tukea niin kuin sen asian voimistumista, että mä en koe, että taiteilijaa voi opettaa olemaan taiteilijana se, kuka hän on, mutta hänelle voi antaa metodeja, näkökulmia ja keinoja, miten hän itse saa sen oman tiensä niin kuin löytymään. Kyllä. Että taidetta ei mun mielestä voi koskaan täysin opettaa kenellekään. Haluaisitko tuoda tästä sinun kansainvälisen taiteilijan urastasi jotain tämmöisiä helmiä? Mikä se on sellainen hauska? Mua on kohdeltu aivan ihanasti ulkomailla lähes aina.
siellä on hirveän paljon ihania nimenomaan ihmiskohtaamisia tosi paljon. Ja taiteilijana mä oon tuettu siellä myöskin niin kuin emotionaalisesti. Mä muistan yhden kerran, mä olin Roomassa Trevin niin kuin suihkulähteellä. Ja se oli mulla paikka mennä, kun mä tunsin, että mä olin yksin. Koska mä olin tullut Roomaan tehdäkseni kontakteja, mulla oli tämmöinen hassu idea. No se ei välttämättä oikea paikka tulla yksin naisena. Niin Roomassa pitää olla esittelijä tai siihen aikaan koin, että näin asia oli. Ja mä en millään niin kuin tavallaan saanut niitä kohtaamisia syntymään niin helposti, kun mä yksin naisena kulin siellä pitkin Roomaa. Ja sit mä olin aika semmonen niin kuin down ja mulla oli semmonen olo, että tää matka meni nyt pieleen ja ei ole hyvä. Niin mä otin sitten piirustuslehtiön ja mä menin Treviin suihkulähteelle ja mä aloin sitten itseni jotenkin lohduttaen piirtää sitä suihkulähdettä siinä. Ja mulla oli yhtäkkiä ympärillä semmoinen mieletön määrä espanjalaisia turisteja, jotka ne ei ollut italialaisia vai espanjalaisia, hirveän innoissaan niistä teoksista alkoi mulle puhua. Ja osa ei osannut englantia, niin ne sitten espanjaksi, niin kuin mitä ne koki siitä piirustuksesta, minkä mä tein. Ja mä istun siinä keskellä, mä ajattelin, että taas se taide teki sen, että se vei mut pois siitä, mistä mä en muulla keinolla löytänyt itseäni ulos. Kyllä. Eli mä en edes, ei mun ollut tarkoitus sillä kohdata ketään, mulla oli tarkoitus tuntea hyvää oloa. Ja yhtäkkiä mulla on ympärillä semmoinen mieletön turistiryhmä, jotka vei pois sen yksinäisyyden. Ja tuli se elävyys ja se ihana espanjan kieli kuului siinä ja aurinko paistoi, niin mä olin hirveän onnellinen siitä käänteestä. Mm-hmm. Että ne voi olla tämmöisiä aika pieniä tilanteita, mutta vähän sellaisia pikkuihmeitä sun arjessa, kun sä tunnet, että sä oot umpikujassa tai yksinäinen tai jotain, niin sit tulee joku yllätys, jota sä et edes ennakoinut, mitä voisi olla. Niin. Et mun CV:ssä olisi aika komeitakin kokemuksia, mitä voisi kertoa. Siellä on kuuluisuutta Kiinassa, siellä on hyvin merkittäviä kontakteja ollut maailmalla. Erilaisia asioita, mutta mun luonne on ollut semmoinen, että mä oon aina palannut takaisin sen niin kuin tunne- ja sydänvoiman äärelle kotimaahani. Että mä en ottanut niitä avioliittotarjouksia ulkomailla ja jäänyt sinne jonkun varakkaan miehen niin kuin, trophy wife on se sana englanniksi, että mä oon aina tullut sen itsenäisyyden ja se semmoisen niin kuin suomalaisen jotenkin voiman ja luovan tahtotilan ja kallioiden ja metsän ja meren luokse ja takaisin oman heimoni luokse. Juuret on pitkät. Juuret on pitkät. Vaikka maailmalla missä kierretään, niin kyllä. Sen tuntee. Kyllä, ja rakkaus on mieletön siis. Ja täällä on aivan upea määrä ystäviä. Sinä olet yksi monista. Kiitos. Läheisistä ja sitten semmoinen niinku semmoinen samuus, mitä sä et saa mistään muualta. Et meillä on yhteinen kieli, joka on hyvin rikas kieli. On luonto, luontokokemus. Luonnon, se tavallaan luonnon henki, joka on ihana. Ja meren äärellä oleminen, se on nimenomaan meidän meri. Merituulet ja kalliot. Kesällä seisot siellä, kun tulee se kesätuuli ja se ihana graniittikallio. Siinä on se sauna ja siinä on se ystävien läheisyys ja oma kulttuurihistoria, mikä meillä on. Ja et mä oon valtavan iloinen siitä, että Kalevala on alkanut uudelleen nousemaan. Ja se ilmeisesti monien työryhmien voimasta nykyaikaistetaan ja siitä saattaa tulla meille upea kansainvälinen voimavara nimenomaan kulttuurin ja tämmöisen luovan inspiraation sellaisena eksoottisena pakettina, mitä sitten ulkomailla jatkossa jollain tavalla laajemminkin katsotaan. Semmoinen fiilis mulla vähän on. Ensinnäkin Sinihän on hurjan komea, kaunis. Hän kantaa kauniisti itsensä. Ihminenhän on kaunis, kun se on sisältä kaunis. Eikö semmoinen minun mielestä?
Et sekin on vaikea sanoa niin kuin taiteesta, että mikä on hyvä, mikä on kaunis, mikä ruma. Hyvin, hyvin tämmöinen ihan niin sanottu tavallinen kanssakävelijä täällä, niin saattaa olla aivan ihana. Saattaa olla ihana kävellä metsässä, havaita samoja asioita ulkona. Voi, huomaatko, hei, ruoho kasvaa. Hei, nyt tulee kevät, ihanaa. Siis tämmöistä ihan yksinkertaisia asioita. En tiedä, mä uskon, että Sini on semmoinen vanha sielu, sanotaan näin. Mulle aina sanotaan, että mä oon vanha sielu, mutta mä en usko siihen. Mä en usko näihin sieluihin. Musta se on ihan sama, onko mä vanha vai nuori. Kohan on tää Eila. Ihan itse. Itse semmoinen kuin oon. Mutta mä toivoisin, että Sini kohtaisi omassa taiteessaan. Hänhän on aika alussa, kun hän on niin paljon nuorempi mua. Mä täytän 80, no sanotaan, jos 30 vuotta menee eteenpäin, niin tiedä vaikka mitä tapahtuu. Ehkä mä olen pois mennyt, sanotaan näin, mutta jotainhan meistä aina jää. Ja se mä haluaisin olla ikuisesti hänen ystävänsä. Ja kuinka monta ihmistä Sini on auttanut. Kuunnellut. Ja ollut ystävällinen ja rakastettava. Mä en osaa muuta sanoa Sinistä muuta kuin Sini on ihana. Sini on mun hyvä ystävä.